Moro, mun nimi on Erik Aalto ja tervetuloa katsomaan uutta videoa. Nyt ollaan Euras Sierravuorella ja nyt on aika spesiaali video. Mulla on käytössä tsunamit ja me lähdetään haastamaan Mr. Posari, eli meidän Jonttu. Suvun mestaruuskisat pelkästä signaturekiekolla. Moro, no, mitä moro, kuuluu? Moro, pelkkä hyvä. Meikäläinen lähti hyökkäämään PA3 300 muovilta. Tänä PA Ekil on pari tsunamia tuossa käytössä. Silloin raippasin käytössä, mutta mulla ei, mutta enkä mä pärjää. Katsotaan, pelataan 6 väylää. Mulla on tosiaan sen verran pelisilmää ollut, että mun signaturikiekosta löytyy driveri ja putteri. Mä saan siinä edun. Jontulla ehkä puttaamiseen vähän parempi muovi. Ei haittaa. Juu. Sulla on pari tsemppiä muovia. No joo. Mitä noin. Ja sit paljastetaan nyt tässä vaiheessa, että tähän videolta tulee myöskin arvonta. Se tulee tässä jossain kohtaa videolle. Kannattaa katsoa loppuun saakka eikä lähteä hyppimään heti pois. Joo. Ei mitään. Ensimmäinen väylä. 200 metrinen par 4 vasemmalla autti. Ei mitään ihmeellistä. Lähdetään selvimään, että kumpi on meidän suvun kovempi äijä tänään? Joo. Noni, tsemppiä. Pikku parelia. Kyllä se posaari tottelee, aika kiva. En tiedä. Ensimmäisellä väylällä varmaan lähtökohtaisesti mulla pitäisi olla pieni hyöty tästä, että 200 metrinen väylä ja mulla on driveri, mutta katsotaan saadaanko sitä hyötyä ulos mitattua mitenkään. Aika lailla satku varmaan taisi olla. Varmaan puolen väliin on aika lailla. Voi morjes, hieno heitto. Kiitos. Jonttu antoi vähän painetta, laittu posari aika lähelle. Nyt tarvis katsoa mihin putterit tsunamissa on. Kippa se on pitkäks. No, eiköhän siitä saada pöydä. Molemmilta pöydä. Heti ykkösväylä. Joo, pelkästään täydellistä. Koko video varmaan tulos, ei yhtään huono heittää. Meidänkin saa toinen väylä. 161 metri par 4. Meikäläinen jatkaa honoreissa. No ihan birdie mestolla vielä. Mä valkkasin driveri foreheiton tähän. En tiedä onko tää hyvä idea, mutta katsotaan. En tiedä, ehkä Ines. En tiedä, ei ollut kovin häävi heitto. On vähän hiostava keli. Meinaa tulla vähän pikku hiki, mutta ei se mitään, se kuuluu urheiluun. Kisan neljännen väylän aika. Tää on tälle iskan kymppiväylä. Alku on tommonen hieno nurmipuisto täällä ja nyt vaihtuu vähän maisemaa. Nyt mennään todellakin mettää. Aika kylmä kyyti. Jonttu on ottanut 3 väylää, 3 birdie. Mulla on birdie, bogey ja paari. Eli 3 heittoa takan. Mut vielä on puolet väylistä jäljellä. Katotaan. Tää on kyllä en tiedä onks kovin hyvä väylä, mutta näytetään vähän tämmöstä karumpaakin puolta. Sierra vuodesta löytyy ihan mimmosta väylää vaan. Meikä honori. Noni, anna mennä. Noni, läpi. No. Kyllä siellä on hyppyputti.
En tiedä kuuluuko kameraa, mutta täällä on jotkut pienet lavatanssit. Tämmöstä 60-luvun musiikkia vähän kuuluu korviin. Se kumpi häviää, niin joutuu tarjomaan sieltä jo. Niin tanssittamaan jonkun vanhan naisen. Ei, tarjo bissi. Ai, vähän leveä. Oho. Ei näkään haittaa. Joo, nyt on joku taika. Joo, tsunamit menee ihan sama mihin mettä heittää, niin ne menee kyllä läpi. Kannattaa ostaa. Jäätiin vähän posarin kanssa ongelmiin, mutta eiköhän tästä nyt... Ehkä vielä oteta. Ois ehkä mennyt ilman tätä oksaa sun. Meikäläiset pöydä, mikä äijä vastaas. Käis nostaa posari siitä. Me ollaan Jontun kanssa sen verran jaloporukkaa, että meillä tuli semmonen idea mieleen, että te kaikki, ketä olette kattonut tämän videon näin pitkälle, niin annetaan teille chanssi osallistua pieneen arvonta. Eli tykkää tästä videosta ja tilaa mun kanava ja kommentoi tähän videoon, että onko se enemmän tsunami vai posarimies, niin me laitetaan Jontun kanssa sit yhdellä onnekkaan. Mä kommentoin jossain vaiheessa, otan valkkaa jonkun randomisti, jonkun kommentoijan ja pistetään tulemaan settikiekkoja. Kato video silti loppuun saakka. Kaksi väylää vielä jäljellä. Tulee huikea loppu. Taisi olla meidän suvuhistoria. Märkä. Tai suvun mestaruuskisan historia. Isoin tuuri. No ei ollut. Pikkusen osuus tohon oksaan ja sit pyöri tohon takas inbounds. Yhden heitosin vaan säästi loppujen lopuksi. Kyllä sinne naula ei posaringas missä. Uskoisko? Mahtaaks käydä kuuluisaa, että Ahneella on vähän kakkanen loppu? Pian se nähdä. Ei vissi posarilmissa. Täältä meidän molemmat sit löyty. Mä luulin tiille, että mä heitin hyvän, mut... Ehkä se on... Aika hyvä liito osa tsunamissa, vissiin. No vissiin, pääs vähän yllättämään taas. En tiedä, oliks vika autoilijas vai autos nyt tällä kertaa. Katotaan. Kippari. No putki pelasti äijän pokin. Sai alennusmyynnistä yhden heiton sieltä, Tero. Yksi väylä jäljellä, yksi heitto Jontu hyväksi. Kyllä ei oo vielä missä. No joo, toi on kyllä totta. Putataan ensin, ei saa nuolasta liian. Oi voi. Tämän videon kuvauksessa on linkki, mistä voit ostaa sekä mun tsunameita että Jontu Poseidoneita. Näiden kiekkojen ostaminen mahdollistaa meidän frisbeegolfin kilpailemisen ja reissaamisen näihin kilpailuihin viikosta toiseen tällä kesäkaudella. Kiitos kaikille, jotka tilaa näitä kiekkoja ja tukee meitä. Ei mitään, kohti seuraavaa väylää. Viimeisen väylän on aika pitkä väylä, 140 metriä. Posaringas voi vähän hankala päästä mukin, mutta... Ei kyllä, ne on pienet ja sillä on toi ihme driveri. Mut Jonttu halusi tää väylä. Tää on kyllä hieno väylä. Heitetään tommosta järveä päin. Vähän hiekkaa, tommonen pieni... Jonkka tosa. Mulla tulee toi jonkka tohon peliin. Ai ai, ei muutko tsemppiä. Yhden heiton ero äijä etu. Mun honorit. Joo, äijä. Äijä paari, mä otan tonne. Ei mitään. Siitä jos katta pöyri. Älä osu. Osuisko jotenkin puhu vai? Osu ja joku rupes töötä. Tää saakeli. No niin. Ei hitto. Mulla riittää ehkä paari vaan tähän. Lopetetaan hieno pöyri. Jos tähän otat Poseidonin birdin, niin... Mitä me saa? No joo, rullakebappi. No joo, se on, joo. Se on sul sopiva. Aurarulla. Tupla juustolla. Nyt vähän lipsahti. Par! Ei kai se vaan mene jonkkaan. Niin mä heitän toi väylän loppuun. Kävi vähän sillä, että tuli varmaan lost diski. Ei tainnut käydä Ines, osuutan puuhun mikä autis. Niin. Mulla on tänne urheilukästi, tää on varakiekko. Niin. Koitetaan nyt pelastaa vielä poki tähän. Eli PA3 jatketaan, mutta kiekko joutuis vaihtamaan.
tai stämpi. Siellä kun tää heittää ensin. Ei, nyt lipes taas. Iso skippi. Tulee tuplapoki. No aika hyvin se liuku sinne. No, tää rupes nyt talkoolaisetkin hölisemään jotain. Onneksi tuli päkkeitä, tää olis vara hävittää. Meikäläisen kiekko posui siitä puuhun ja pomppas tänne. Musta tuntuu, kun Jonttu puttaa tosta yli 20 pogii, että kun mulle lähtee pöydi tästä. Et jos mä laitan tän vaan korjalle ja luetaan, että Jonttu ei rupee mitään sekoilemaan pitkään, niin mä saan kiivet tohon korkealle. Ihan varmaan rupee, suvun mestaruus! Jäi. No joo, kyllä mä oon joskus tollasii missannu. Joo, pian putti jäi, mutta onneksi saatiin posari takaisin, ei mitään hätää. Tää meni ihan keskellä. Ai. Vitsi kun feidaa. Ei kyllä voi olla tyytyväinen tähän kierrokseen. Sentteri paistaa aika kivasti tuolla. Kyllä se koittaa kaikkea. Noi, nimikko. Nimikko vasen alapesä. Ei mitään. Tää video oli tässä. Signature-kiekkojen voitto. Ensimmäinen vierailu mun kanavalla Jontun kanssa. Irtos meikäläisellä voitto. Mä elän täällä pitkään. Ei mitään. Kiitos, että tulit vierailuun. Hyvät pelit. Mitäs tykkäät tästä Sierravuoresta? No on tässä niinku ekat 8 väylä aika hyviä. Sitten loput kolme, tai viimeiset 3 väylä on kans hyviä. Mutta muuten vähän semmoista, että ei kyllä oikein. Ei napostele. Pikkusen mettäne. Toi vielä muistutus siitä arvonnasta. Eli muista tykätä videosta, tilaa kanava ja kommentoi. Ei sillä kommentilla ole mitään väliä. Mä valkkaan sieltä jonkun. Tarkistan, että edellä mainitut kriteerit täyttyy. Kiitos, että katsoit videon ja ei mitään näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Joo, nähdään taas. Moro!